Heipä hei vaan kaikki katsojat. Nyt me ollaan Jonnan kanssa kuule tekemässä jotain ihan ihmeellistä. En edes tiedä, kun Jonna sanoi, että tämä ei ole mikään peli. Niin. Tämä ei ole peli. Tämän nimi on There is no game. Niin. Eli tämä ei ole peli. Niin, mikähän tämä silloin on? Mitä arvelet? No, tuolla mä näen taustalla tässä kuvassa paljon lukkoja. Mm-hmm. Että pitääkö niitä aukoa vai onko ne hämäystä. Ja sit siinä näkyy kaikenlaisia maiden lippuja ja mua pelottaa, että pitääkö mun tietää niitä. En tiedä. Palapeli. Ei, muistikpeli. Mikä tää voi olla? En tiedä. Niin. Mutta ne semmosethan olisi pelejä. Niinhän ne olisi pelejä. Mm-hmm. Eli onko tämä kirja? No, puhuuko sä jotain kieltä näistä? No varmaan englantia nyt ainakin parhaiten. No, vieppäs hiiri englannin lipun päälle. Mitä siinä lukee? If you can read this, then leave the program. Mitä? No niin, sun ensimmäinen tehtävä on sulkea tämä peli. Elänyt sano! Joka ei ole peli. Loppuko tää tähän? Noudata ohjeita. Pitää lähteä pois pelistä. Tämähän ei ole peli. Sä voit kokeilla myös jotain muuta. No, katsotaan tuommoista. No, siinä on jotakin kirjainta, kato, eihän minä tiedä. Mä veikkaan siinä, että siinä lukee, että jos näet lukea tämän, niin sulje peli. Tai sulje ohjelma. Selecti questo. Joo, sama homma. Du tässä lesen kanssa ja lasti das program. Onko kaikissa sama teksti? Silvöpyve. Eli mun pitää nyt lähteä tästä pelistä pois, vaikka niin innolla lähdin tähän näin. Niin. Eli painanko eskiä ja poistun ja lähden nukkumaan? Kokeilepa semmoista. Esk ei sano mulle mitään. Miksei Esk tee mitään? Kokeilpa painaa sitä englannin lipun kuvaa. Not the game. Sä olisit voinut myös sulkea sen pelin. Voi että! There is no do not click to start. Älä klikkaa aloittaaksesi. Jos mä kuitenkin klikkaan. Mitä tapahtuu, jos mä painan nouta? Kokeile. No game here. Useless options. This way. Niin, siinä on tommonen oven kuva. Mikä paska! Jos mä painan useless options takaisin. Pakko juhua, kun rupes niin naurtaa. Audio volume language display. Sä voit ehkä pikkasen laittaa audio volumea isommaa, kun me testattiin jotain äänirauhoitusta tuossa äsken. Ihan. Siinä sitä liukusäädintä siinä pelissä, jos joka ei ole peli. Aivan, tässäkö on se? Niin. Vaikka johonkin siihen. No niin. Ehkä se on. Joo. Kaikki voi huutaa mulle sitten, jos meni liian kovalle Joo. verrattuna mun ääni. No täällä on englissä, täällä tulee kaiken näköisiä. Windowed, full screen, audio volume, language. Ne on ihan ok kyllä. Joo. Meepäs takaisin. Takaisin backiin. No, suahan käskettiin lopettamaan tämä ohjelma. Tuossa on tuommoinen oven kuva. Se yrittää mua ohjaistaa, että mene sinne. Mutta mikä tää on tää no game here? Ei siellä ainakaan peliä ole. Ei olekaan. Mua on pakko mennä tänne. En mä halua lopettaa! Pitääkö mun painaa jeessi? Vaikka. Ei oo totta! Niin. Kiitos kaikille, kun katsoitte. Vai haluatko sä kokeilla vielä uudestaan? Onko siellä muita mahdollisuuksia kuin tämä hirveä pettymys?
Tämän takia mä käskin sun laittaa tämän display capturelle siellä. Joo, kyllä. No niin. Aivan. Avaa suusit ja muista striimata mulle sitten kanssa. Aktivoista. No niin. Onko tässä jotain muuta juttua? Jos mä painan tänne johonkin lukkoihin, ei. Meenkö mä tänne Englantiin vieläkin? Mee Englantiin vieläkin. Onko täällä joku muu vaihtoehto? Draw me a pixel. No. Peliähän täällä ei oo. Niin. Mutta mitä täällä on? Niin. Ei oo peliä. Kato. When this icon appears, jos kun tämä ilmestyy, exit the program immediately to maximize. It's not like the non-game area. Pitäisikö mun aina, kun tommonen tulee, niin poistua välittömästi? Niin, silloin sä maksimoit sen, että sun tallennustiedosto ehkä korruptoituu ja aivan. Kaikki menee pilalle. No mutta tässä on nyt tämmönen vipu, niin vedätään chapter 1. No niin. Mitäs teet? Pölysiä ruumeja. Kuka koputtaa? There's someone in here. Yes. Just a minute, please. Now, where's my speech? Oh, here it is. I almost forgot the title. Don't panic. Don't panic. Hello, user. This is a program speaking. I've got some bad news. Yes? Actually, there's no game. The financial crisis, the apocalypse, blah blah blah, all of this. I hope you're not too disappointed. You can still watch TV, go outside, read a book. Yeah, there's no game. But just between you and me, avoid asking for a refund if you can. Huh? You know, my creator has got to eat and feed his 12 kids. Boy, boy. And his wife, who is sick. Well, when he finally finds one. Vaimo on sairasta ainakin sitten, kun se löytää sen. Well, it's been fun, but time to go now. Elä nyt selitä. You can quit. There's nothing to do here, really. Jättä, miten ärsyttävä. Oh, try not to touch the title. Kind of a patch-up job. Älä vaan koske especially siihen titliin. Especially the point, I was running out of glue. Aivan. Varsinkaan huutomerkki. Okei. Okay. Hei, koitsi. Still there? Totta kai. My title! Stop, you will ruin it! Do you have any idea how much mashing time it took? Onko tää tämmönen, kato vanha aikainen? Voi että, tällainen oli silloin ennen vanhaa. Kyllä. The chain is stuck. Go ahead, have fun. I give up. Onks muuten toi kertoja äänenvoimakkuus miestä ihan ok? Hyvä. What are you going to play after that? Pong? Snake? Candy Saga? The legal department is making some big gestures over there. Joskus lapsena pelasin jotain semmoista tämmöistä, missä tuli kaikkia niinku kaiken maailman supervoimia. Ja sitten sain niistä jutuista. Mä oon niin koukussa siihen. Joo. Ai, nyt yksi meni maahan. Ai. I'm leaving now. Ai, mitä mä oon jäänyt? Kato, jutus. Mun käsi on. Mun käsi on jossain, niin. Missä sattuu. Hän vielä. Bravo, hajotit koko titli. I'm crapping virtually. You've completely ruined my beautiful title. Voi että. Well, if that's the way things are going to be, let's make something solid. Yes. No niin. Mm. Tuliko nyt selväksi, että tätä... Jaha, sieltä kato. Might have gone a little overboard. Köysi meinaa katketa. Toisella puolella oikein kunnon kettingit ja... Mm.
Is that a chromatic aberration or is this letter tilted? Onko joku vähän pinossa? It's annoying! I can't close the program myself. You have to quit. Okay, jotenkin niin mun semmoista huumoria. Joo. All right. We're going to play... Rochambeau. No, we're gonna have a great time. You know, it's the one with rock, paper, scissors. Rock breaks scissors. Mikä tuo on? Paper covers. Siellä on kivi, kortti, paperikortti ja sakset kortti. Okay, I will start. Here is my choice. Now it's your turn to choose a card. Valitsepa nyt joku kortti. Sakset, mä saan särettyä tuon. I win. What voi luck. Että. Come on, let's play again. Se on tietysti aina voittaja, kun mä valitsen. Ei, se on teipannut aina tuon sakset siihen. I just know it. Ai että. Oh, that's too bad. You lost again. Mm-hmm. Don't give up. Hävisit. Joo, sille ei voi voittaa kyllä millään lailla. It's unbelievable. I will never try. Try again. Tässä voit tehdä. My scissors! Are you serious? You want... Siitä sai! Yes, sä tajusit loistavaa! Kyllä! Elä nyt taas yritä ilmapallolla tehdä. Luckily, I thought of everything to protect the game. The non-game. No more game here. Here is game. Joo, here is game. That's why we're going to stop now and you're going to leave. Happy to have played a fantastic brick breaker and an incredible game of Rochambeau that was not at all wicked. Leave already instead of playing with that metal letter. Ei saa ilmapalloa rikki millään. Pystytkö se jotain muuta tekemään? Ei tiputtaa sitä tai... Mä en, siitä on kauan kun mä oon pelannut tämän, että mä en muista itse. Mä ajattelin, että mä yrittäisin tuon pallon irti tuosta, mutta... Ketkinkin eteen mittää. Katos vasemmalle ylös. Mikä siellä on? Kato, sieltä tulee koko ajan. Mm-hmm. Sä mykistit. Jaa, kato. Stop it! Se tuo oman kursorinsa, kun sä mykistät, niin, ottamaan mykistyksen pois. Onko näin? Mm-hmm. Mene siitä metsälle, kun... Ota sen kursorista kiinni. Miten kato, mä en kerkiä. Stop it. Ja hiiri pohjassa silloin. Missä se on? Laita mykistyksen. Voi, hyvä, älä päästä irti. Stop it. Mykistä taas. Kokeile tökätä sillä ilmapallo. Yes! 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 No niin. Ei siinä mitään. You've got to be kidding me. Look at what you've done. A brand new title. If you want to break things, go play Battle of Duty instead. Mitäs on siellä alhaalla? Get out of here! It's private! This is backstage! Joo, haluaisin avata nämä. You're going to catch cold! Mm-hmm. Go back to the title! Siinä. Aivan! Juuri näin sehän se pitää tehdä. Vitsi, on ihminen dorka! Just why do you think you're... Nää on ruumimeisseli tuo sun niin teekin. No, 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 no! Niin. Play! Not welcome. Todellakin. Avain saatiin sieltä. Where did you find that key? Under the key to this door is on my side. Too bad. Sen lukoavain on siellä oven toisella puolella. I told you it doesn't fit. Niinkö? Kato, onko tässä joku ruuvi tuonne? Miten se on niinku
teipattu naulattu, kiinni. Naulattu varmaan kiinni. Okei. Okay. Eli tuota, onko nyt näin, että... Ei. Siellä oli vielä nuoli vasemmalle. Ei tänne. No voiko se tehdä jossain jotain muuta? I'm in the shower. God, you see that I'm not going to let you in. Ei se päästä sua siitä sisään. No voi että, pitääkö mun nyt lähteä tänne? Täällä on, kato tämä. Am I dreaming or are you trying to pick the lock with the mouse cursor? You just knocked the key that's on my side onto the floor. Let me put it back. There we go. Mä paan sut tuonne Japaniin, ei meekään. Siellä on joku lukko. Sieltä lähti Tuomaa pois. Niin kyllä. Tällä ei voi varmaan näitä tehdä. Ei. Mitäs nuo tommoset I-muotoiset lukot sillä? Käviskö? Ei näkö. Ei vielä ainakaan. Mitäs on siellä lipun takana jotain, mikä tipahti? Sä et muuten raahaa tuossa tuota, hiirtää niinku siihen lukon kohdalle sieltä, että sen sivuun lukosta. Niinkö? Joo. Joo, ei siinä näköjään ollut mitään. Mutta mitäs tällä tehdään nyt, joka on tippu? Niin. Voitko sä sen viedä johonkin muualle? What's that blue thing under the door? Mene sinne! I don't understand what you're doing. Äskään sä sait tiputettua niin kuin sen lukon sieltä lattialle jollain tavalla. Eikö mulla on se ton... Where's the key? Noi, hyvä! Yes! I hope this will calm you down. Kassakaa. Don't bother trying to open it. The lock is completely busted. Sinne tarvitaan jotakin. Pari ratasta sinne. Eihän se täällä voi olla, ei. Jotakin pitäisi saada tehdä. Voitko sä klikkailla niitä muita lippuja tai... jotain muuta lippua. Ainakin sä tomutat niitä, jos ei muuta. Otetaan tomut pois, kun ei ole hetkeen kukkaa täällä käynyt. Niin. Sitten siellä niin kuin keskinäytössä on se joku kyltti kans, millä sä et ole vielä kokeillut tehdä mitään. Koitaas katsoa se. Jos sä sille jotain välineellä yrität. Tuolla tuo kirjan oikea ylänurkka vilkkuu, kato, siellä pystyy kääntämään sivua. No kato, goatti. Taas vilkkuu se nurkka. Kato siitä, äkkiä otetaan tuo. Anna minulle se. Anna minulle se kovasti. Mutta tässä pitää aina mennä semmoiseksi kirkkaammaksi, että niin kun se tekee jotain, kun sä raahat esineen siihen. Nyt se onkin. Okei, se ei ole toiminut. Kato tämä, kato. Mennäänkö viemään heti talteen? No niin, vielä pienen. Ja anna tukehtua. Tämä on mun tavallinen tapa. Stop moving from screen to screen. My system doesn't like that. Especially when it goes too fast. Vielä yhden
Tämä ei nyt. I repeat, especially when it goes too fast. Se ei oikein halua nyt. Siinä ei ole mitään ruuvia. Eikä aukea muutenkaan. Ei niin. No niin, sitten. Älä päästä irti, jos ei se ole niinku semmosena kirkkaan värisenä. Etit okay. Semmosen kohan, missä tulee kirkkaan väriseksi sitten vasta päin. Voiko näitä heilauttaa näitä? Ei. Ei näytä tulevan kirkkaan väriseksi. Siitä voidaan päätellä, että se ei ole ehkä oikea työkalu. Mikä tuolla on tuolla ylläällä? Oikea yllä. Kokeile. Ei mä nyt pausaa rupea. Back to domain meno. Kumpa? Resumesta päästä. Nämä kovasti heiluu niin kuin tässä näin. Pystytkö sä raahaamaan niitä? Niin. Ei niitä lippuja tai. Siitä tulee tämmönen niin. Hakkaamisen jälki, kun yrittää työntää. Ja sitten jos mä yritän tällä tai tuolla. Mikä maksaa? Mä takasin tänne. Stop moving from screen to screen. My system doesn't like that. Especially when it goes too fast. Kokeilepa liikkua oikein tosi nopeasti. I repeat, especially when it goes too fast. Stop navigating so fast. You're going to saturate my RAM. Kato, ku kiva. Tippuuko jostain? Lisää. Kyllä se kohta hajoaa. See, I warned you. Muisti loppu. Hyvä. It didn't crash. We're sä et ehtinyt ottamaan voi sitä. Voi että! Eiku uusiksi? Let's not do that again. Kyllä. Loistavaa huumoria, ei voi kyllä. Ja se on, joka tätä on tehnyt, niin kyllähän tässä on niinku aika kauan pitänyt viettää aikaa, kun tätä on tehnyt. Kyllä. No niin, äkkiä tämä. Hyvä. Yes. No niin. Ja taas play. Apua. Mitä sekö vie minua nyt? Ei vie sua. Out of memory. Please wait. Luar. Kyllä. What bad luck. You were able to press the button. I'm very upset. Now, the program is loading, and there's nothing I can do to stop it. Yes. You're good. You've beaten me. Yes. Hyvä sinä. Say, it's taking a long time to load. Yeah. The progress bar stopped moving. Elää nyt! Elää nyt! Yritäkää! Tänne nyt! Oh, yeah. Ei! I feel bad. Näin päin äkkiä kuulee. No niin, hyvä! Ei! I mean the progress bar. Ärsyttä kato! Much better like that. Oh, stop already! Katsotaanko siitä voi ottaa kiinni ennen kuin tuo tiimolasi menee. You just never give up, do you? Niin, hyvä. Error. Is going to close due to an unexpected use. Kuka tuolla numerolla jotakin merkitystä? Sähän voit kirjoittaa sen ruutupaperille, jos haluat. Kyllä. elää hypöitä. Lentävä squirreli. Siinä on sun tietokone. Okei. I swear. And you should not open the prohibited folder.
Älä vaan mene sinne Prohibited-kansioon. Ei tietenkään, me käydään, sehän lukossa tietysti, mutta tuo avain me tarvitaan. Anna pähkinä! Oisko... No niin, mistä sä saat pähkinä sille? Onko täällä trashissa, ei? Ei ollut. Private Pictures musiikit sin... Empty. Enlarge your memory. Okei. Okay. Only 99. Boy, I'm a lonely processor. Find love and become a multi-core. Voitko sä niin kun kontaktia painaa? Voitko sä lähettää jollekin? Are you fat? Mitä se rupeaa haukkua? Pitin! Kertaista! Finvipillä voi pienentää itsensä. Enlarge your memory. Se näkyy siinä ensimmäisenä. Joo. Missä voi olla papu tuolle tytölle? Musiikke, pictures. No eikä sitä nyt missään muualla voi olla kuin tuota trässissä, jos joku olisi heittänyt sen pois. Privaatti, empty, do not shake. Siinä on nurkka näkyy olevan vähän niin kuin... Ota otsikkorivistä kiinni, private. Ei tapahdu. Miten sä saat ravistet? There is that button on your machine seems to be faulty. Ehkä me ei vielä saada. Katsotaan johonkin muualle. And never take it off. Futures. Image 01. Future Hazelnut 3. Aha, vettä ja aurinkoa on Hazelnut 3. Kyllä. Image. Programming tools. Olisiko siellä... Mitä noi nuolet on tuossa vasemmalla ja oikealla? Aivan! Hyvää ne aika! Joo. Ja Image 3, 010 ID-kartti. Onko täällä mitään erityistä? Sitäkin voi pyöräyttää. Yes, your conscience says you have a cat. Ei. Mites jos tää Hazelnut 3 juttua pyöräyttää? Okei, ei tapahdu mitään. Joo. No. Mutta meillä on nyt avain johonkin. Eihän se tonne Prohibited. Sehän on hyvin sen näköinen. Ei, kun se on toi orava avain varmaan. Sitten kokeile. Joo, ei oo siihen. Olisiko se... Tuon kellon vieteriin. Sehän onkin sen, mutta ei se tykkää siitä. Pitääkö se avata ensin täällä? Sä avasit roskiksen sille. Jaa, niinkö kävi? Mm-mm. Your conscience is telling you that you're a good friend of the environment. You're going to turn off your machine to save electricity and save humanity. Ei se antanut laittaa loppuun asti. Worst pinball ever. Okei. Melkein huono pinball. Siinä on oikealla tommonen juttu. Saisitko siitä pallo? Oikealla? Oikealla? Siinä. Joo. Täällähän ei ole sitä... Mistä se lähetetään, kato? Tiputa jostain sieltä pelistä matka. Jostain siitä. Niin. No. The ice core is going to be bitten. That's better. Rikki meni. Sait satasen siitä. Kiitos. Ei. Miinuksiako tulee? Miinuksia tulee. Mulla on näin pieni. Sulla hyvä peli. Voi ie. Passwordi. Ärsyttävä väri. Spot the odd num. Out of my ID card. My favorite number. Miss Tokiosti privaatti numero. Elikkä tuossa järjestyksessä sun pitää löytää ne numerot tai niinku elikkä, kirjoittaa sitten passwordin. Odd ID-kortista ja sitten favoriitti numero ja Miss Tokio. Kyllä. Nyt en tiedä, kun tässä on satanen. Olisiko tämä nyt joku?
Sä voit varmaan johonkin sitä käyttää, jos sä joo. Katsotaan kurppaakin. You should always listen to your conscience. And your conscience says, shut down, shut down, shut down, shut down, shut down, shut down, shut down. voisiko se olla pinballin tänne? Ei siellä ollutkaan. Kyllä voi olla. Yritäpä saada niin kuin yli tuo 2500 pistettä. Suuttuuko se sitten sulle taas? Ei. Ai. Itte vielä pökkää sen sinne. Älä nyt pöki! Me pois sieltä! Hyvä. Kato 50 pistettä. Cheater! Sä sait tuommoisen. Loistava. Noniin. Nyt mä tarttisin sen jonkun ihmeellisen, mitä mä tarttinkaan. Onko täällä jotakin? Siellä kuvissa oli ainakin se ID-kartti. Se kolmas kuva. Joo, mutta onko se nyt sitten 0 vai 1? Mikä on erilainen kuin muut? Kahdeksainen. Kyllä. Kasi. Ja sitten elikkä ID-kartissa oli 8, sitten... Your conscience is telling you that the sun has just exploded. Miss Tokio? Missä on privacy-kö? Empty, do not shake. Eikö se ole joku kontaktijuttu? Onko Skypeissa? Siellä on se kontakt. Okei, ei. Pitää jotenkin muuten löytää jostain jotain. No mitä täällä Maljalla nyt sitten? Vielä en tiedä. Musicissa sä et ole vielä ainakaan käynyt. Nutcracker. Eikä kun löytään pähkinä, niin se pitää varmaan tällä avata. Joo, kyllä. Se on Nutcracker. Toinen on... Hei, tää ravistais näyttöä. Nyt pitäis saada auki se, mitä ei saanut ravistaa. Ai. Meneekö se kiinni, jos menee toiseen hommaan? Millä lailla tästä pääsee niinku... Kokeilis painaa, se varmaan on tietyä aikaa soi tuo, että saa sammuta. Oota, uudestaan. Tätä kakkonen soimaa. Sulje heti se... Ei, älä ota sitä suljet ja avaa, mikä se on, private. Oi ie! Noi. Ehtikö? Se justiin varmaan ehti sammumaan. Okei, okay, uudestaan. Musiikki. Ei! Musiikki. Kakkonen päälle. Äkkiä rastia. Kiinni. Private. Joo. Se ravistuu siitä. Noi. Nyt on super private. Joo, suljet vaan sen errorin siitä. Noni. Ultra private. Kato. No niin. Miss New York. Mutta se pitää olla se Tokio. Joo. Paris. No niin. Kato, 474. Joo, niin onkin. 474. Okei. Se on Tokion numero. Sitten me tarvitaan vielä... Sulje tämä ikkuna, mutta älä sulje... senkin saat sulkea vielä. Joo, sulje tämä ja tämä. Nyt katot sua, nuo Truth-jutut sut on kattomat. About Apollo 11. Like it does every week. Joo, me katsoo Truth 2. Technical problem, the content of this document. Kennedyn kuolema salaisuus tai totuus on koutunut. Shooter was an weather balloon. Okei, ja sitten Truth 1. Roswelli, aivan. Sekin oli weather balloon. Been lost. Yes, it was a weather balloon. Okei, okay, joo. Kyllä. Mutta sitten... Okei, okay, private on katsottu. Kato, hei, joku soittaa.
Greetings. Greetings. You don't know me. And my voice isn't remotely similar to an existing program. Aivan. I just wanted to say that these pictures are scandalous. I'm going to contact the authorities right away regarding the classification of this game. Non-game. And they are not mine. It's for a friend. Aivan. Itse miten huonosti. Huono tuota yritys. Kyllä. Okei, nyt on kontakteissa se Not Me. Retided. Trees. Hei, sen numero on 77. Missä sä näet? Likes. Trees, kites and the number 77. Aivan, katoin, että ne on kysymysmerkkiä. Että mitä the number ja kysymysmerkkiä. 77. Noniin. Bucks and goats. Kyllä. Katoppas nyt tässä välissä vielä tuonne Zinvippiin, kun siellä me ei ole käyty. Ei pääse. Okei. Okay. Ehkä myöhemmin. Missä se oli se, mihin piti syöttää? Se oli prohibitetissa varmaan. Ei kun, missä oli se sala? Tänne tarvitaan nyt tuota... Avain, joo. Natti. Onko kellossa käyty? Ei ole käyty kellossa vielä. Tänne, joo. Kato, kun mä yritin laittaa silloin sitä, mutta se lopettaa kesken. Ei, mutta sä syötit väärän numero, kun nythän me vasta tietää se numero. Niin tietenkin. Sä vaan syötit jotain ihmeen numeroa. Sen, mikä mä joskus kirjoitin ylös siellä. Kello kaksi. I hope he doesn't break anything. Kokeile muuttaa kelloaikaa, kun AM liikkuu siellä. Aina jalka liikkuu. Tee sitä PM. Kokeile klikata sitä aurinkoa tai kelloaikaa tai jotain. Okei. Sulje vaan kello. Mites nyt Skype? Hei, aurinkoa tarvittiin sinne, että saa se pähkinäpuu kasvamaan. Eikä nyt tarvitsisi vettä vielä. Vettä? Mutta tää on nyt PM. Se, joo joo, se on ihan ok. Vettä. Mitä me saadaan vettä? Oliko Musicissa jotain vesisadetta? Siellä. Ota siihen kulhoon vettä. Joo, päästä irti. Noin, kyllä miten kivaa. Noni. Ja mihin se on minä sen... Space. Mennään sinne avaamaan se kuva. Se ensimmäinen. Näin. Eli tässä on nyt vettä. Kastele se kasvi. Aivan. Sitten sä varmaan haluaisit se auringon sieltä kellosta. There's an exclusive episode of Breaking Good on TV. Se kasvo periaatteessa, mutta onko siinä pähkinöitä siellä? Go. Ei oo. Siinä on tommonen yksi erilainen kohta tossa lehti. Koko ajan siinä. Okei. Entäs toi rungossa oleva reikä? Kato, noniin. Sieltähän se tuli, kato. Äkkiä tuo kiinni ja tuo kiinni ja kuule pupujussi. Sun pitää rikkoa se siellä nutcracker. Voi ei! Oliko se missä puolella? Musiikki. Tsaikovskia. Ykkönen. Noniin. Noi. Kiinni. Ja nyt sulle tämä. The restart button on your machine seems to be faulty. Your conscience advises you to hold your finger on it. Luckily the key is too big. What? And there's no way to shrink it. Mitä varten? Hei, se, mitä se sanoi jotain pienentämisestä? Shrink it. Zinvipillä voidaan shrinkata. Hei, se on liian iso avain. Niin, se kato totta kai se. Nythän se vasta on. No niin. Ei. Onko se vieläkin liian iso? On. Oi että. Noin, kato. Hei, kaikenlaista ne on keksinyt. Voi hyvänen aika. Joo. Avataan kuitenkin. This is not the game. This wasn't planned.
You were supposed to leave ages ago. Yritäpä avata se ohjelma. Hyvästi. Vitsi, miten ärsyttävää. Taitaa mennä, meneekö se samoja kohtia koko ajan? Ja tää johonkin kohtaa hiiriä klikkaa sitten, kun se tulee. Ei se tänne tuu ikinä enää. Nyt se kato hidastuu. No niin. On se naurettu. What have you done, user? You've just launched a fake program from within a fake operating system. That's impossible. What's going to happen? No, I don't like this at all. Open the door. Yeah? Jaha. Namaste. No niin. This is the program speaking. Hello? I have some bad news. Actually, this is not a game. I hope you are not too disappointed. You can still watch a Bollywood film, take a walk around the Ganges, learn to dance. Ganges. Such a cliche. Mm-hmm. Wow, what are you doing in my game? I mean, not yet. What? This is my game. I mean, my non-game. What are you talking about? Go away. You should not be here. But... Kataistelemaan. Do you have a funny accent? Are you Russian? Russian? Do I roll the R like that, sir? Of course not. Overreaction. Typically Russian. I am not Russian! Oikeassa yläkulmassa. Oh, no. Se on taas jotakin. Ei se ole se sama pausenappi. User, you need to quit the program. Fast, I'm begging you. Yes, yes. Jaha! Guys. Don't touch him, user. He's highly trained. The only one who can stay around here is you, game. Mr. Glitch, I have nothing to do with this. Of course you do. You shouldn't even be here. Shouldn't be here. This is where I live. Don't fight for me, girls. There will be enough crashes to go around. Not kova hajottaa näitä titlejä. Kyllä. Mutta nyt on taas hiirin. Yeah, right. In your dreams. Go on. Get out of here. You get out of here. Don't you have to keep it? Hello, no comrade user. Here. Bad news. Again forbid. I hope you are not too disappointed. Tulee täällä joka kielellä tää homma. Mahdollisesti. Okay, this one truly has a Russian accent. Ah, you see? But you're still here? It seems to be so. How many you are? Show me papers! Only if you say please. Jaha, taas on sama homma. Anna mennä. We are all going to die! Shoot the glitch! With what? The debugging gun? We are all going to die! Don't be so tragic. Let's see. Bonjour, user. I've got some bad news. There is no jeu. Actually, there is another jeu. It's changed again. I don't understand what's going on. Things are becoming more and more unstable. Croissantit on kyllä hyviä. It's even raining croissant. Voi että. Sä oot silloin joskus ostanut mulle croissantit. You are French spy? Eikö sä oo muuten syönyt? En ikinä. En ikinä muuta kuin sun ostamana. Milloin mä tuun sun luo tehdä itse semmosesta? Ihan kuule huomenna esimerkiksi. Ei mulle haittaa yhtään minun. Minä oon aina tää. Okei. Saan nukuttua hyvin ja voin tulla huomenna. Joo. Sulla oli vähän huono yö viime yönä. Kyllä. Niin. Mikähän maa nyt tulee? Erittäin hyvä kysymys. Konnichiwa! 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 Ai että. Okay, now things are really getting out of control.
Yritän mukaan kosketaan noita kissoja, eihän mä kerkiä. Ammukissa. Ammu aina se, missä se klitsi on. Ei osu. I'm begging you. Stop playing hide and seek with him. You're going to get us killed. Kato miten huono mä oon tähtäämään ihan oikein. Kato miten lujaa ne menneet. Tää oikein niinku, jos on jotakin migreeniä tai jotain, niin suosittelen katsomaan. Joo. Epilepsia herkkiä. Ne, joo, kyllä. Nimenomaan. No niin. Aha. Mm. Ja tässä niin vähän lukee taas sekin sitten. Näin oletan. Mitä? Rikoit sitten. Ja se on nyt tässä sitten tää peli. Tai ei ollut mitään peliä, peliä ei ole peliä. Koko aikana ei ollut peliä. Hmm. Mä sieltäkin valmistautua, että mitä? Niin.